Tervetuloa katsomaan uutta videota, jossa me päästiin SJK:n kutsumana katsomaan Pohjanmaan derbyä. Tän lisäksi videolla me päästään haastattelemaan huippulupausta Lauri Lainetta ja tutustumaan Oma SP-stadioniin tarkemmin. Ei muuta kuin mennään videon pariin. Ja sä klikkasit tähän videoon just oikeaan aikaan. Meidän juna Seinäjoelle lähtee 10 minuutin päästä. Let's go! Nyt on vähän paha tilanne, nimittäin koko homma voi vaarantua. Meidän juna on nimittäin myöhässä. Välistoppi Tampereen, matka jatkuu sitten Seinäjoen puolelle. Ja onhan mun pakko esitellä teille myös vähän paikkoja SJK, kustaisi meille jopa hotellihuoneen. Mut katsotaan minkälainen paikka on kyseessä. Heti ovesta saavuttua meillä on täällä mukavasti hyllytilaa. Kattokaa tätä. Se on kyllä erittäin kauniisti sisustettu huone. Ja jos oot blokkia kattonut, niin siinä on ainakin mainittu, että koita upottaa telkkari seinän sisälle. Täällä ollaan sitä tehty. Sen lisäksi tästä takana löytyy taidetta. Seinäjoki Railway Station and city was open. Yes. Really good. Mutta seuraavaksi me suunnataan sitten Oma SP-stadionille. Me ajateltiin vetästä noin potkulaudoilla, koska sää on sen verran hyvä ja päästään näkemään kaupunkia vähän enemmän. Tai olisihan se ollut kiva mennä potkulaudoilla stadikalle sen sijaan, että piti kävellä 30 minuuttia, mutta tässä kaupungissa ei ollut yhtä toimivaa sähköpotkulautaa. Niitä kyllä oli joka nurkan takana, mutta ei toimivia sellaisia. Mutta joka tapauksessa matka meni hyvin ja ei muuta kuin lähdetään katsoa millainen paikka on kyseessä. Tasan 2 vuotta sitten mä otin nämä täysin samat askeleet ja näin tän ekaa kertaa. Ja te ketkä ette ollut vielä silloin messissä, mä haluan antaa teille tämän saman kokemuksen. Nimittäin mä en osannut yhtään olettaa yksi paras, ellei paras jalkapallostadion. Tämä kyseinen jalkapallostadionhan on siis 5817 paikkainen kapasiteetiltaan ja se on avattu vuonna 2016. Sen kustannukset oli yli 10 millin, mutta kattokaa nyt tätä. Kertaa kaikki sen täydellinen jalkapallostadion Suomelle. Tätä pääsette ihastelemaan koko videon ajan. Seuraavaksi meillä on kuitenkin haastattelussa SJK-hyökkääjä. Mä oon Lauri Laine ja mä oon laitahyökkääjä. Jos sä et ole vielä kuullut Lauri Laineesta paljoa, ei hätää, sä tuut kyllä kuulemaan tulevaisuudessa. Hän on vasta 19-vuotias, todella taitava laitahyökkääjä, joka pelasi viime kaudella Hongan riveissä Veikkausliigaa jo 29 ottelua. Mut eiköhän me anneta kaverin kertoa vähän itsestään ja mennään haastiksen pariin. Suurin osa katsojista heti huomaakin, sulla on valitettavasti käsi paketissa. Pystytkö kertoa, että milloin odotetaan sua takas kentillä? Kentillä veikkaisin, että itse pääsen ehkä toivottavasti syyskuun jossain kohtaa, että muutamaan peliin pääsee toivottavasti pelaamaan. Joukkue taistelee tällä hetkellä mestaruudesta ja kupissakin ovat pitkällä, niin mitkä fiilikset sulla on ollut kaudesta tähän mennessä? Joukkueen puolesta aika hyvät fiilikset, että mun mielestä meillä on mahdollisuus voittaa liiga sekä kuppi. Sä siirryit Hongasta täksi kaudeksi Seinäjoelle. Miten sä oot tykännyt huikeasta Oma SP-stadionista? Pakko sanoa, että täällä niin nämä fasiliteetit on eiköhän ole Suomen parhaimmistoa, että siitä mä oon varsinkin tykännyt. Mä oon kuullut tällaisen sairaan huhun, että täällä nautittais ruokana siis pinaattilettuja ja jauhelijakastiketta. Onko sä päässyt todistamaan tätä? No sen mä tiedän, että kannattajalla on joku chantti siitä, mutta itse en ole testannut, kun kuitenkin espoolainen, niin ei ole niin tuttu mulle, mutta ehkä joku päivä pakko melkein tästä. Eikö se kuulosta aika sairaalta? Kyllä se aika sairaalta kuulostaa valitettavasti. Mennään hei katsojien kysymyksiin. Ensimmäinen kysymys on, että kuka sun idoli on? Eden Hazard on mun idoli. Et se on ketä mä katsoin aina junnuna aika paljon. Onko se Chelsean kannattaja? Joo, on Chelsea kannattaja. Tunnelma heikentyi aika paljon tässä, mutta ei se mitään. Mitä sä oikein syöt aamupalaksi? Joka aamu leipää ja puuroa. Se on joka päivä sama. Jotain marjoja yleensä mä vaan laitan, en mä hirveästi muuta. Siinä kuulitte Veikkausliigan pelaajan aamupala. Jos ei olisi jalkapallo, niin mikä olisi sun ykköslaji? Kyllä mä sanoin semmoisen lätkän pelaaja, veikkaisin. Että se ainakin, kun on käynyt pienenä luistelee ja pelaa vähän uijilla, niin se on ollut mukavaa, että se olisi varmaan mulle. Onko sulla sitten jotain pelipäivän rutiineja tai tapoja, mitä sä tykkäät toistaa? No yleensä pelipäivän mä nukun koko päivä, että
se on, että mä otan aina päikkäreitä ja venaan vaan, että tulee peli alkaa. Tätä me ollaan kyselty aina, kun me ollaan päästy tekemään ottelupäiväkirjoja, niin mikä olisi sun yksi vinkki nuorelle futaajalle? Eipä muuta kuin, että pelaamalla paranee, että jos haluat olla hyvä, niin pelaa niin paljon kuin voit. Eipä siinä ole hirveästi muuta. Kiitos paljon Laine ja jatketaan, en itse asiassa tiedä, jatketaan jonkun parissa. Siellä se nyt ottaa meitä pelinäyttämö. Me ei valitettavasti olla tällä kertaa pelaamassa, me ollaan katsomassa, mutta ehkä parempi näin. Mä en vielä tässä vaiheessa tiennytkään, että seuraavaksi meille aukesi mahdollisuus päästä vetelemään tonne kentälle ja ottaa pikkunen skaba. Koht selvii, kuka voitti. Me saatiin tänään haastaja. Kuka sä oikein oot? Mä oon Arttu tästä SIK:lta ja mä vastaan meille lipunmyynnistä ja yritysmyynnistä osittain. Ja tässä pääsee monipuolisesti tekemään kaikkea kivaa. No sen näkee, kun nyt pääset ottaa munkaan Crossbar Challengeen. Ei oo todellista, ei oo todellista. Heti ensimmäinen. Ei voi vetää toista. Ei voi vetää toista. Oliko Olihan se. Mä en ole nyt 3 kuukautta potkassu ollenkaan palloa. Että. Äijä rupes vielä vittuja leikkitää täällä. Jos sä teet, sä voitat. Sit jännitetään. Ai. Hyvä matsi. Hieno matsi. Kerro meille vielä, mikä fiilis sulla oikein on tästä tulevasta illasta ja hienosta ottelusta? Toivottavasti hieno ottelu. Reaalisesti noin 4500 odotetaan yleisöä tänään ja sää on mitä mainio ja derby on aina derbyä ja tietysti siinä on aina omanlainen lataus. Ja nautitaan ja toivon, että tekin nautitte yhtä lailla. Ehdottomasti ja tulosveikkaus vielä viimeiseksi. 3-1 SIK. Tää on vielä kerran. Suuri kiitos. Kiitos paljon. Kiitos. Tehdään tää äkkiä, koska mä en tiedä saaks näin tehdä. Joku saattaa tulla sanomaan, mutta kyllä kelpaa. Tässähän mä voisin ihan hyvin itekin istua ja paikata, jos on tarve. Et kyllä mä väitän, että toi meni sen verran ok hyvin, että saattaisivat jopa ottaa, mutta kyllä ne istuu mukavilla penkeillä. Nyt on päästy tekemään jo sen verran paljon, että käydään nappaa jotain purtavaa, kohta selvii, mitä herkkui täällä oikein on saatavilla. No mehän päätettiin käydä kokeilemassa tätä SIK:n buffettia, johon kuului siis salaattia, ranskalaisia, wingsejä ja pakko sanoa, oli kyllä todella jees. Ja ruokailun jälkeen koitti meidän aika etsiä katsomosta paikat ja valmistautuu illan koitokseen. Kyseessähän olisi siis Pohjanmaa derby eli SIK vastaan VPS ja tähän otteluun lähdettiin hyvin tasaisissa tunnelmissa. Melkeinpä oli kyse 6 pisteen ottelusta. Molemmat joukkueet nimittäin taisteli vielä mestaruudesta. No, SIK lähti otteluun hyvin vauhdikkaasti, kun taas VPS:llä oli alkuun pientä hakemista. Me päästiin istumaan paikoille. Meininki on sen verran luja, että ette varmaan kuule sanaa, mutta päästiin todella hyville penkeille istumaan. Ja paljon on porukkaa. Meininki on aivan huikea. Heti ottelun alussa pystyi huomata, että toi SIK:n syöttely vastustajan boksiin päin tulisi tuottaa hedelmää jossain vaiheessa peliä. Ja jos VPS:stä jotain pitäisi sanoa tässä alussa, niin he taklas kovaa ja he yritti avata todella hitaasti peliä ylöspäin, vaikka heillä oli hyvät mahdollisuudet välillä ottaa nopea vastahyökkäys. Sen sijaan SIK tottu tähän, he putos alas tarpeeksi ajoissa ja silloin VPS:llä ei enää ollut mitään mahdollisuuksia. Tätä se ensimmäinen maali sitten vaan tuli. Rasmus Karjalainen siirtää pelin 1-0 ja peli on ollut suhteellisen vauhdikasta heti alussa. Molemmilla on ollut omat paikkansa, mutta ensimmäinen kunnon maalipaikka, niin SIK siirtyy 1-0 johtoon. Verrattuna vaikka niin Bolttiin, missä mä näen suurimman osan mun matseista, niin tää on tosi paljon makeampaa. Ensimmäisen maalin jälkeen SIK pääsi pyörittää peliä ja syöttelemään yllättävän vapaasti. Ja mä olinkin tosi yllättynyt siitä, miksi VPS ei laittanut lisää kapuloita rattaisiin ja ruvennut tässä vaiheessa peliä ottaa palloa hallintaan. Eikä tässä mennyt kauaa, kun tää tapahtui.
Ottelu on jo 2-0 ja näyttää siltä, että toi mun veikkaus, niin se saattoi olla oikein hyvä veikkaus, sillä ihan mitä vaan voi vielä tapahtua. Täytyy muistaa, että SIK ja VPS on molemmat vaarallisia vastahyökkäysjoukkueita, joten ihan miten vaan voi käydä. SJK:n tehtyä 2-0 maali VPS:n pelaamisesta tuli pelkkää hakemista. He ei saanut pakkaa kasaan, ei sitten millään tavalla. Mutta tässä välissä on pakko mainita, tänne oltiin saatu todella hieno yleisömäärä. Toi yli 4 tonnia täyttyi todella reilusti ja tunnelma tuolla stadionilla pysyi loistavasti sisällä, sillä toi on rakennettu umpeen. Ja onhan myös pakko mainita, että toi stadionhan on rakennettu käytännössä metsän keskelle ja onks mitään suomalaisempaa kuin se, että stadikka keskellä metsää. Toinen puoliaika vihellettiin käyntiin ja VPS:n olisi pakko tehdä noin tasoittavat maalit, jos he haluaa pysyä mestaruuskamppailussa mukana. No, hirveän kauan tätä toista puoliaikaa ei keretty pelata, kun noin unelmat murskattiin täysin. Ja nyt se on jo 3-0. Minkäs sille voi? SIK on ollut kertaa kaikki sen loistava ja VPS, no tuloksestahan sen näkee, heikosti on mennyt. Puoliajalla me käytiin myös hakemassa vähän juotavaa, jonka hinta oli yksi alimmista mitä koskaan on tullut vastaan, vaan 3,5 euroa. Tämän lisäksi ottelun lopulla nähtiin myös vaarallisia maalipaikkoja, kuten tossa näkyy. Ja niistä yhdessä VPS onnistui kaventamaan ottelun 3-1. Ton VPS:n ainuun maalin viimeisteli tanskalaishyökkääjä Borchers, mutta pian 20 minuuttia aikaa, katsotaan miten käy. Sen sijaan, että tässäkin pelissä olisi ollut vain 2 fanipäätyä, jotka huusi toisilleen, niin joka ikinen katsoja tuntuu olevan tässä messissä ja kannustamassa. Just tällaista olisi kiva nähdä lisää. Ja varsinkin meille helsinkiläisille tämä tuntuu olevan suuri ongelma. Kannattamista nähdään yleensä vaan fanipäädyissä ja mä toivoisin, että tästä asiasta päästäisiin pikkuhiljaa eteenpäin. Se oli siinä. SIK voittaa lukemi 3-1. Nyt lähdetään loppubileisiin. Katsotaan mikä meno. Ja koska mä oon tosi fiksu ja taitava käyttää mun kameraa, mä tietenkin unohin kuvata klippejä noista afterparteista, mutta mä voin laittaa kaiken vastuun mun kameramiehen piikkiin, eli ei ollut mun vika, ei haittaa yhtään. Ilta alkaa olla siinä. Seuraavaksi me ruvetaan, ei vedetä tässä stadion keikkaa valitettavasti, mutta me lähdetään hotellille päin. Alkaa olla jo aika poikki. Me selvittiin takas hotellille ja pakko myöntää, nyt alkaa olla kaikki energiat täysin loppu. Nyt kuitenkin koittaa se aika, kun me ruvetaan menemään tästä nukkumaan päin ja huomenna on uusi kaunis päivä ja jatketaan sitten siitä. Ja me ollaan selvitty toiseen päivään. Nyt on aika lähteä nauttimaan aamupalaa ja sen jälkeen meidän matka takas Helsinkiin voi alkaa. Olipa reissu. Vielä kerran valtavan suuri kiitos SIK:lle, kun mahdollistitte näin uskomattoman kokemuksen ja videon. Ja kiitos sulle, kun katsoit videon loppuun asti. Se merkkaa mulle paljon ja tällaiset jutut ei olisi mitenkään mahdollista ilman sua, joten suuri kiitos. Ja muista kommentoida kommentteihin, että minne mennään seuraavaksi. Se onkin se suurin kysymys. Nähdään ensi videon parissa. Siihen asti. Moro moro!